yleisesti on semmoinen ajatus, että oikeistopuolueet on hyviä taloudessa ja ajatuksena onkin se, että vasemmisto haluaa hyvinvointia köyhille, kun taas sitten oikeistolaiset ajattelevat lompakkoa. Näin se on ehkä jossain vaiheessa ollutkin. Nykyään se näyttää vaan siltä, että oikeisto jauhottaa livejä, ei osaa enää talousasiaa, on korvannut sen ideologialla, jossa mikä tahansa yksityistetty on hyvää ja parasta vain siksi, että se on yksityistämistä. Ja tämä sitten selittää kaiken Caruna-kaupoista taksiuudistuksiin. Tähän liittyen on ollut tänne hauska pieni sotkusolmu koskien sitä, että Purralla on ollut erinäköisiä vaalilupauksia ja monet ovat sitten kokeneet, että hän on pettänyt nämä vaalilupaukset. Ja tässä tietysti on aika vaikeaa sanoa yhtään mitään, kun me emme enää tiedä, että onko Riikka Purra niin sanottu fiskaalikonservatiivi, talousoikeistoa vai eikö ole, ja miten hänen puolueensa ja kaikki muu sovittautuu tähän. Ja samalla on tullut esiin se, että Riikka Purran kriitikot ovat kuulemma tyhmiä, kun ne eivät ole lukeneet suunnitelmaa, ja sitten hän ei tätä suunnitelmaa ole oikein antanut, tai itse asiassa on antanut 6 eri kappaleessa, 6 eri paikassa, hieman erilaisella sisällöllä, mikä on huvittava. Asiasta vähemmän huvittavan tekee se, että kun tätä hänen budjettiaan katsoo, niin se on mielenkiintoinen. Eli ei se käytännössä mitään vähennä. Että jos se Marinin hallitus on ollut hirveää tuhlaamista, missä vasemmistolainen vaan luulee, että raha tulee seinästä, niin tämä on ihan samalla tavalla alijäämäinen. Erot on erittäin marginaalisia, jos sitäkään ottaen huomioon, että minkä näköisiä sivuvaikutuksia näistä päätetyistä leikkauksista tulee olemaan tunnetusti. Ja tämä kokonaisuus näyttää vähän siltä, että meillä on koko kevään sanottu, että meillä on jotenkin tällainen rasistihallituksen sietäminen sen takia, että meillä on niin hyvä hallitussuunnitelma, ja sen hyvän hallitussuunnitelman vuoksi meidän täytyy sitten kestää vaikka mitä. Ja tässä nyt kysymys ei ole mistään yhteisestä arvopohjasta, vaan hyvästä hallitussuunnittelusta ja hyvästä hallitussuunnitelmasta. Meillä on niin hyvä hallitussuunnitelma kuin rahalla, tarkalleen ottaen köyhien rahalla ja ehkä jossain määrin myöskin erinäköisellä korruptiorahalla, niin saa. Joo, tästä on kysymys. Tulee kivat 4 vuotta. Onneksi on työelämässä.